Lyhyttä lausuntoa Iltalehdelle. Mikä niin tilanne? Niin onko teillä kokemusta tästä, mikä olisi mieltä, jos olisi mahdollista saada lääkekannabista täältä oman kylän tuotannosta? Voi se on. Kyllä minä ainakin olen maailman paras homma. Tuossa katsoin yhdellä... Mulla toimii sillä lailla se juttu, kun itse on kasvattanut monena vuonna sitä tuossa, niin mulla jäi tuo alkoholin kanssa läträäminen pois siitä. Joo. Ja mä paljon termi, nyt on tullut painoa heti, kun poliisit veivät minun hamput, niin 15 kiloa lisää. Kun mä saan sitten semmoista intoa vähän sen lisää, se on hyvä olo tullut. Ja mä osaan tätä paremmin. Joo. Se on ihan se on loistava lääkeaine. Joo. Että se toimisi se homma. Minä kyllä kannattaisi tuo kaveri niin tuo kasvattaa sitä mulle. Joo, töihin. Niin. Niin. Ja yleensä muutenkin, niin, kun se saisi vähän niin jotenkin ajatusta. Kyllä tosi just juteltiin tuossa, että se on niinku Suomelle semmoinen, että niin nyt tuodaan lääkekasvaja Hollannista, tuodaan lääkettä, mikä no, minkä takia sitä ei tiellä saisi kasvattaa. Saahan sitä tehtyä luvanvaraista täälläkin, niin kun sitä valvotaan tätä tilannetta. Saako sitä tehtyä? No en tiedä, ei sitä varmaan ihan niin vaan saa, mutta pitäisi saada. Ei mitenkään erityisen helppoa ei taida olla. Ei, kyllä se täällä on. Kyllä mä oon sitä mieltä, että minä olen ihan poikainen näissä hommissa. Joo. Parempi aine se on, ja vähemmän siitä mitään ongelmia kuin alkoholista. Joo. Alkoholia ehkä korvaamaan tai sitten alkoholihaittoja vähentämään. Kokonaan pois, se voitais kieltä ja kunnolla kasvattamaan sitä hamppua.